prinsessa Lyydia, kamarineito, kuninkaallinen kirjekyyhky, ehkä, ja adjutantti. Elikkä nyt me on saatu siis tommoset ympärät tuonne ja sitten otetaan neula. Ja älä ota sitä kaikkein terävintä. Ota sellainen apua. Adjutantti, näytätkö? No tässä on nyt tämmönen, mikä minä kävin hakemassa tuota äitisi ompelutarvikkeista. Ei hirveän terävä, mutta se on tämmönen iso reikäinen, että siihen saa sitten langan. No se on varmaan ihan hyvä. Elikkä nyt otat sen pallohässäkän. Sitten laitat sen maahan. Joku kova sinne alle, ettei mene pöytään eikä mene mikään muuallekaan. Ja sitten painetaan reikä. Se ei mennyt läpi. Nyt meni. Noin. Sitten ei liian lähekkäin niitä. Muuten on hankala ommella. No niin, jatketaan. Jatketaan. Noin, tehdään reikiä. Sulla on kyllä nyt siellä sormi melkein takana. Ei ole, onpas tämä nyt tiukka. Nyt on pakko heittää vähän sivuun, et tehdä kunnolla. No niin, nyt te näette tuossa, kun tollain vähän niinku loistaa. Oli kyllä aika kova homma tehdä nuo reiät, niin ehkä mä ton toisen sitten vaan päritän. Mutta näin. Lyydia! Oi ei, äipä oota. Lyydia! Lyydia! Nyt pitäisi kuule mennä jo nukkumaan. No ei vielä, kun vasta aloitin tän jutun. No sinähän voit jatkaa sit huomenna, jos vaikka unessa näkisit hyviä ideoita. Voi ei. Tää jäi ihan kesken. No, ei kai se auta sitten. Jatkaa huomenna. Mä menen äipän luo. No, mä lähden nyt nukkumaan. No hyvää yötä sulle. Mäkin lähden sitten. Sun pitää kans tehdä huomenna kortti. Joo, mä voisin tehdä mun siskolle ja veljelle. Ne asuu kaukana. No kyllä meidän kirjekyyhky vie perille kaikki. Tai ainakin jonnekin vie sen. No hyvää yötä. Minä hyppään sänkyyn. Ai, kyllä se vähän haukotuttaakin. No nukutko sinä Lyydia tonttuhattu päässä? No kyllä mä ajattelin, kun se joulu on niin kohta. No voi sua. No, muista iltarukous ja kauniita unia. Iltasuukko. Hyvää yötä. Hyvää yötä, äiti. Ja niin linnasta sammutettiin valot. Ja kaikki kävivät nukkumaan.